eiköhän laiteta tämä päivä nyt sitten ihan virallisestikin käyntiin ja pyydetään Heinolan kaupungin elinvoimajohtaja Heikki Mäkilä tänne lavalle nyt avaamaan tilaisuus ja aplodien saattelemana tottahan toki. No niin, oikein hyvää lauantaipäivää. Äsken tulin tähän torille, niin tuntui, että ei täällä nyt paljon ketään on, mutta yhtäkkiä tupsahti iso joukko. Hienoa. Mä ajattelin teille tässä sanoa kolme asiaa. Ja ensimmäinen asia on se, että Heinolalla menee hyvin. Eli voisi sanoa, että Heinola on elinvoimainen paikka. Meillä on tehty tutkimuksia tuossa esimerkiksi viime vuoden lopulla meidän yritysten liikevaihdon ja kannattavuuden kehittymisestä ja työpaikkamääristä ja muusta. Ja Heinolan kehitys on ollut viimeisten vuosien aikana erittäin hyvää. Meillä on tullut huomattavan paljon lisää työpaikkoja. Työllisyys on parantunut ja työpaikkoja on tullut vielä enemmän. Ja uusia ilmoituksia tehtaiden rakentamisesta ja rekrytoinneista ja muista on tullut tässä oikeastaan jatkuvasti. Meillä on paljon hyviä uutisia ja siitä voi ainoastaan tehdä sen johtopäätöksen, että Heinolalla menee hyvin. Julistan kesän avatuksi. Kiitos. Mutta sitten ohjelmassa eteenpäin. Meillä tulee seuraavaksi parikin palkitsemista. Ja ensimmäisenä niistä julkaistaan vuoden positiivisin heinolalainen. Ja tuolla minä näenkin, että Nuorkauppakamarin väistyvä puheenjohtaja saa väistyä tänne lavan puolelle. Nurmisen Anu, hänellä on täällä jo kukkapakettia ja hänellä on tämä suuri, suuri salaisuus tuolla kainalossaan. Elikkä nimi siitä, että kuka on vuoden positiivisin heinolalainen. Mutta annetaan aplodit tässä kohtaa Anulle. Koska aina kun tulee joku uusi henkilö lavalle, niin hän ansaitsee aplodit. Kesäistä päivää, Anu. Kiitos, sitä samaa, Ossi. Eikö se olekin äärimmäisen kesäinen päivä tänään? No on. Se on asennekysymys. Se on oikea vastaus. Se on erittäin oikea vastaus. Kerrospas ihan ensimmäisenä, hei, vuoden positiivisen heinolalainen. Millainen prosessi tämä on? Miten tämä valinta tapahtuu? Tämä ei kuitenkaan ihan sinulta itseltäsi tule, eikä myöskään Nuorkauppakamarilta. Joo, ei ole pelkästään meidän tekemä päätös, eli yleisöäänestyksellä ja sitten toki meidän sana painaa siellä myöskin, mutta heinolalaiset itse ovat äänestäneet tämän henkilön Heinolan positiivisemmaksi. No niin, eli Heinolan pidemmittä puhetta, vuoden positiivisin heinolalainen on kuka? Merja Haikonen. Merja Haikonen! Positiivisin heinolalainen ja sieltä hymyssä suin niin kuin positiivisin tuleekin ja positiivisesti loikaten ja otetaan ensin palkintojen jakot ja jaot ja noin kukat ja sitten vielä upea diplomikin täällä ja vaihdetaanpas puolia sen verran, että otetaan Merja tähän. Aiku, se on hieno. Tämä menee kyllä kunnia paikalle, mutta Merja, millekäs paikalle tämä nyt sitten tuolla liikkeessä menee? No parhaimmalle paikalle, tietysti siihen meidän selän taakse, että asiakkaat näkee ja kiitän todella paljon. Tämä on todella hieno juttu ja tämä on mulle vähän niin kuin palkkapäivä, kun tämmöisen tunnustuksen saa. Kuinka positiivinen olit aamulla, kun avasit verhot? Todella positiivinen, ilmakaan ei haitannut. Se on hienoa. Miten ikään kuin nyt sitten, kuinka positiivisena näet tämän kesän? Koska äläkä vaan sano, että koko ajan on pelkkää auringonpaistetta ja positiivisuutta. Ei kenelläkään voi olla. No joo. No kyllä Heinolan kantilta, niin täällähän tapahtuu kaiken aikaa. Ja on tosiaan ilo seurata tuossa ihan torin kupeessa, että miten täällä tapahtuu paljon. Ja hymyileviä ihmisiä on koko kesän ympärillä ja meillä käy asiakkaana, niin mikä se mukavampi täällä olla? Hyvät naiset ja herrat, vuoden positiivisin Merja Haikonen ja nyt kamerat laulamaan medialla.
Mutta kuten äsken jo sanoin, niin näitä palkitsemisia, niitähän meillä tulee tässä sitten vielä toinenkin. Nimittäin seuraavaksi jaetaan yhteistyön kauhapalkinto. Ja sehän jaettiin viime vuonna ensimmäistä kertaa ja sieltähän Heinolan ladun väkeä alkaakin jo saapumaan tänne päin. Ja itse asiassa kauhahan on tänne valmiiksi lavallekin jo nostettu. Ja en minä sano, että mikä tämä toinen kyltti täällä on. Tänne on jo kaiverrus tehty, annetaan tämä Sepolle käteen. Nyt sitten, eli Seppo Rautiainen ja Vesa Nykänen Heinolan ladusta tulevat tätä luovuttamaan. Ja hei, he eivät saaneet aplodeja muuten, kun tulivat lavalle. Muistetaan, aina kun uusia kasvoja tulee, niin aina pitää aplodeen antaa. Mutta Vesa, vähän tuosta palkinnon luovuttamisesta, niin sano ihmeessä sananen. Kiitoksia. Hyvät kaupunkilaiset, Heinolan ladun puolella olemme ylpeinä ja nöyrinä kuljettaneet mukanamme viime vuonna saamaamme yhteistyön kauhatunnustusta. Ja yhdistysten välinen yhteistyö on tärkeää, kun tehdään yhdessä. Tekeviä käsiä on silloin enemmän ja myös hyötyviä tahoja myös on suurempi määrä sen jälkeen. Haluamme antaa yhteistyö kauhan eteenpäin tärkeälle yhteistyökumppanillemme Heinolan voimisteluseuralle. Olette merkittävä varsinkin tyttöjen ja naisten liikuttaja Heinolassa. Meille hyvä sekä pitkäaikainen yhteistyökumppani. Laskiaisriehan järjestämisessä juuri Seijan kanssa juteltiin, että 12 vuotta kun on tehty yhteistyötä, siinä on pitkä aika. Kohdelkaa kauhaa kunnioituksella ja pitäkää siistinä. Olkaa hyvä. Ja näin juhlallisin menoin nyt sitten kauha laitetaan kiertoon. Seppo Rautiainen Heinolan ladusta luovutti siis kauhan eteenpäin Heinolan voimisteluseuran varapuheenjohtaja Sari Hokkaselle. Ja Sari, tulepa saman tien tänne näin nyt sitten. Tule tänne viereen ja katse yleisöön päin näin. Voimistelusuunta on tämä. No, niin, teillä on pitkäaikainen yhteistyö ollut, mutta kyllä yhdistykset tekevät keskenään yhteistyötä, vaikka jotkut pahat kielet joskus muuta väittävätkin. No, joo, kyllä me tehdään ainakin. Se on tosi tärkeää, että tehdään yhteistyötä. Se auttaa kumpaakin tahoa. Että mitä mekin ollaan sitten meidän näytöksissä, niin Heinolan ladun ihmiset on ollut siellä järjestysmiehinä, joita on tosi vaikea yleensä saada. Se on tosi tärkeää, että noi yhdistykset tekee yhteistyötä. Ja sinä olet tuossa seurassa enemmän tuolla cheer-puolella ja cheerleading-puoli on tuolla voimisteluseurassa nyt kasvattanut suosiotaan aivan valtavasti viime vuosina. Mistä se kertoo ja mistä se johtuu? Lajin suosiosta ja varmaan siitä, että Suomihan on nyt kahtena vuonna voittanut maailman mestaruuden, kun sitä dominoi jenkit 10 vuotta putkeen. Ensimmäinen maa ikinä, joka on pystynyt niin kuin voittamaan jenkit, niin totta kai silloin, kun laji nousee noin esiin, niin silloin se suosio kasvaa. Ja nyt meilläkin niin koko ajan olisi tullut enemmän ja enemmän noita halukkaita harrastajia. Et täytyy katsoa, että tarviiko kasvattaa vielä enemmän sitä cheerleading puolta ensi vuonna. Jos luontaista kasvua on, niin mikä jotta. Ja vaihdetaan sitten seuraava haastateltava. Mennään voimistelupuolelle. Nykäsen Jaana sitten voimistelulaji vastaava. Tulee Jaana ihan rohkeasti tänne vaan, älä jää niin etäälle. Mutta jos on cheerleading puoli kasvanut, niin on myöskin toi voimistelupuoli, eikö näin? Kyllä, juuri näin. Joukkuevoimistelussa edellisellä kaudella meillä oli 2 kilpailevaa joukkuetta, tänä vuonna peräti 5, että suosio ja harrastajamäärät on kasvanut todella paljon. Ja seurahan täytti muutama vuosi takaperin 90, eli todella perinteikäs seura. Ja onko nyt sitten sellaista uutta taas niin kuin villitystä lajin pariin selvästikin havaittavissa? No sinänsä näin juuri 90-vuotisnäytökseen perustettiin myös aikuisten harrastusryhmä ja tässä on sitten siivet saanut tämä harrastus siinä määrin, että ollaan jopa kilpailutoimintaan lähdössä mukaan, että aikuisten tanssillisen voimistelun ryhmä on menossa nyt tuossa 2 viikon päästä ensimmäistä kertaa kilpailemaan aikuisten sarjassa. No niin, eli kausi on vielä pahasti kesken. Kyllä, ainakin siihen kilpailuun asti. Tässä 2 viikkoa vielä tiukasti harjoitellaan. Ja tässä kun katsotaan muuten lavalta, niin olisiko tuossa potentiaalista sellaista voimistelijaa seassa, jotka voitaisiin lajin pariin nyt haalia tuolta? Kyllä, näin
varsin montakin siellä ihan tähän meidän tavoitteelliseen voimisteluun. Ja lisäksi täytyy aina muistaa, että meillä on myös kuntojumppaa tarjolla, että aikuisliikunnassa on sitten mahdollisuus harrastaa myös ihan pelkästään harrastepohjalta. Ja ikähaitarihan voimisteluseurassa, niin sehän menee todella pienistä, en halua sanoa todella vanhoihin, vaan sanon, että aikuisiin asti. Kyllä, sanotaan näin, että vauvasta ei ehkä nyt vaarii tällä hetkellä, mutta sitten isoäiteihin. Niin, eli vaareja vähän voitaisiin vähän huhuilla. Juuri näin, temppukoulussa meillä on kyllä siellä poikiakin ollut mukana, mutta tällä hetkellä aika pitkälti tyttöjen harrastus ja naisten harrastus täällä Heinolassa tämä on ollut, mutta miespuolisia mahtuu kyllä mukaan. No niin, siitä kuulitte. Eli yhteistyön kauha on nyt jatkanut matkaansa siis Heinolan voimisteluseuralle, vielä kerran aplodit heille. Ja sitten legendaarinen Heinola tietovisaja. Eli sieltä nyt vaan sitten lavalle ja otetaan täältä vaikka laitimmaisen paikka, kun kerta ensimmäisenä tuli joukkueen kapteeni Heikki Mäkilä. Joukkueineen, katsotaan, yksi jäsen siinä ainakin on mukana. No sitten Outi Haikala Sileen tuolta Heinolan yrittäjänaisista voi ottaa siihen ja tulla joukkueen mukaan totta kai. Siihen kolme henkeä per pöytä pitäisi ikään kuin löytää ja sitten vielä Rautiaisen Seppo joukkueineen siihen viimeiseen pöytään. No niin, ja kuten sanottua, nämä kysymykset, nämä ovat erittäin kimurantteja ja osa täällä näyttää olevan sellaisia, jotka ovat osallistuneet aikaisemminkin. Ja kunnialaukaus käynnistää tämän tietokilpailun. Eli joukkueita on kolme kappaletta, katsotaan montako kysymystä otetaan ja siinä on, kullakin on teillä siinä se vastauskansio. Ja tussi on jaettu sinne myös ja kun minä esitän kysymyksen, teillä on hetki aikaa pohtia vastausta. Niin, eli esitän kysymyksen ja sitten kirjoitatte siihen isoilla kirjaimilla tai numeroilla sen vastauksen, ja jotta voitte näyttää myöskin sitten yleisölle. Eli vielä kerran esitellään, täällä on ensimmäisessä joukkueessa Heikki Mäkilä. Hän on kerännyt siihen vahvat tukiotot Outi Haikala Sileen tässä keskimmäisessä pöydässä ja Rautiaisen Seppo täällä laitimmaisessa kolmannessa pöydässä. Ja näiden kolmen huippujoukkueen välillä ratkaistaan Heinolan kesän avauksen tietokilpailun mestaruus tänä vuonna. Ja palkinnot, ennen kaikkea kunniaa on aivan hirvittävästi. Ai, ei ollut muita palkintoja. No ei. Mieti se määrä kunniaa, Mikko, vuoden positiivisin heinolalainen ennen ollut. Mutta mennään nyt sitten näihin kysymyksiin. Ja todellakin siellä yleisön puolella saa ehdottomasti myöskin pohdiskella sitten, että mikä mahtaisi olla oikea vastaus. Ja aloitetaan tällaisella teemalla, joka on ajankohtainen, nimittäin Virran Vekarat-lehti. Käsi ylös, kenellä on ollut Virran Vekaroissa joskus joku kuva tai teksti. Siellähän on selvästikin pioneereja paljon seassa, eli Virran Vekarat-lehti, se julkaistiin ensimmäisen kerran vuonna 1966, kuten kaikki muistavat. Sen jälkeen Virran Vekarat-lehti, sehän vakiinnutti asemansa sitten Heinolan koulujen tällaisena keväisenä julkaisuna, ja nyttemmin Virran Vekarat on juhlavuoden kunniaksi, eli Heinolan juhlavuoden kunniaksi 180 vuotta jälleen ilmestynyt ja oikein juhlajulkaisu siis kyseessä. Ja hintaahan sillä ei ollut muuten tänä vuonna kuin 5 euroa, ja saatavana muun muassa tuosta K-Marketista kuulemma. Mutta Virran Vekaroiden lehti vuonna 1981, paljonko maksoi? Ja ei ole euroissa, markoissa, jos saadaan. Eli kysymys kuuluu, paljon maksoi Virran Vekarat lehti vuonna 1981? Ja todellakin markoissa pitää ilmoittaa. Erittäin isolla, jos saatte sen kirjoitettua, niin jos kirjoitatte niin isolla, että yleisökin näkee, niin voitte kohta näyttää yleisölle asti. Jos haluatte, että yleisö näkee, se on sitä asia erikseen. Tämä on mennyt aika kovaksi. Vuosi vuodelta tämä kiristyy, tämä tunnelma täällä tietokilpailussa. Täällä ollaan niin kuin googletettu melkein jo ja lunttaillaan. Ensi vuonna pitää olla häkit täällä todellakin jo laitettu. Ja vastauksia alkaa joka jengillä olemaan, toisilla pienemmillä, toisilla, näyttäkää yleisölle nyt. Heikin joukkueella siellä oliko 2 euroa, keskipöydässä, markkaa, totta, niinhän mä sanoin, markkoja, joo, 2,5 oli täällä, ja täällä oli
Täällä oli kolme. No oikea vastaus, tietääköhän yleisössäkään kukaan. 7 markkaa oli paljon arvokkaampi lehti. Ihan pieleen meni teillä kaikilla. No Sepon joukko oli lähimpänä. Annetaan 0,5 pistettä, koska olitte kuitenkin niin kaukana. Ja kärkipaikka! Kärkipaikka! Ylivoimainen johto! Pitääkö lopettaa tähän, niin voitatte. Ja siinä oli hyvä taisi. Ei. Nyt mennään seuraavaan kysymykseen. Mites meinaaks kukaan katsoo jääkiekkoa tänään muuten telkkarista? Kyllä, käsiä nousee 16-15, mutta Heinola on legendaarinen NHL-kaupunki. Ai miten niin? Nimittäin, erään entisen suomalaisen NHL-peräjän uran viimeinen sopimus on laadittu Heinolan kesäteatterin vessassa. Pitää paikkaansa, tämä on fakta. Heinolan kesäteatterissa vierailun lisäksi tällä jo uransa lopettaneella kiekkoilijalla on NHL-runkosarjan otteluita 652 ja kotoisessa liigassa edusti kumpaakin helsinkiläistä seuraa. Kenestä on kysymys? Edusti kumpaakin helsinkiläistä seuraa liigassa 652 NHL-ottelua ja viimeinen NHL-sopimus on sovittu puhelimitse Heinolan kesäteatterin vessassa. Ja tämä todellakin pitää paikkaansa ja muun muassa hänestä kertovassa kirjassa tämä on taidettu vielä siellä muuten sivulauseessa mainita kaiken lisäksi. Jotenka Heinola on NHL-historian kannalta erittäin merkityksellinen pitäjä. Tiedetään. Nyt vahvaa henkistä psyykkaamista kärjessä olevalta joukkueelta. Helppohan se on huudella, kun on 0,5 pisteen keula. Joo, siellä on vastaus ja vastaukset yleisölle nyt. Koivu, Tikkanen, Ruutu, onko yleisössä mitään kärryä, kuka näistä on kyseessä? Joo, kyllä se on Jarkko Ruutu, oikea vastaus täällä. Vuonna 2010 kesällä Jarkko Ruutu Ottavaan tuli jatkosopimus Heinolan kesäteatterin vessassa. Eli mikäli haluat NHL-kiekkoilijaksi, niin Heinolan kesäteatterin WC-tilat on hyvä paikka siihen. Ja mitäs tuosta Jarkko Ruudusta nyt? Annetaan 1 piste siitä nyt tänne. Ja kärkipaikka. Seppo, nyt Seppo sinne joukkueeseen ryhtiä. Ja Outi, teillä on vielä pistetilanne avaamatta, mutta varmaan tiesittekin sitten. Hei, jatketaanpas eteenpäin, eli historiallinen Heinola aiheena. Ja mennään kiskoille nimittäin. Kiskot, rautatie, Heinola, tämähän on ikuisuus teema ja aihe. Ja rautatie saapui Heinolaan toden teolla, kun vanha rautatiesilta valmistui. Pitkään ja hartaasti odotettu rautatie. Se vihittiin juhlallisin menoin 10. päivä syyskuuta, mutta enpä sanokaan minä vuonna, nimittäin teidän tehtävänä olisi nyt sanoa, että kuka tuolloin vihki rautatien. Vinkkinä kerrottakoon, että kyseessä oli istuva tasavallan presidentti. Eli rautatie saapui Heinolaan, kuka oli istuva presidentti tuolloin? Sieltä näytetään peukkua yleisöstä, niin kuin muka tietäisi vastauksen. Mitä, onks meillä palkintoja tullut? Ihan nyt mennyt perinteet uusiksi. Katsotaan, mä otan muuten ton päällimmäisen tosta ihan kuormasta. No niin, eli piti tietää siis nyt, että milloin rautatie saapui Heinolaan ja kuka oli presidentti tuolloin. Ei pidä, sen presidentin nimi riittää joo, mutta se helpottaa, jos tiedätte sen vuoden, niin sitten helpottaa siinä presidentissä. No hei, otetaan lennosta. Arvatkaa se vuosikin muuten samalla, kun kerta teillä oli sitäkin jo mietitty, niin laittakaa se vuosikin siihen vielä. Niin menee sitten enemmän vielä kohdalle. Joo, siellä on tollasta ja oliko se täällä Sepon joukkueella? No niin, ja sitten. Ja näytetään yleisölle.
Siellä on pientä hajontaa, mutta lukiko jokaisella siis Svinhufvud siellä? Kyllä, Svinhufvud, Svinhufvud, Svinhufvud. Se on oikea vastaus, siitä pisteet jokaiselle. Mutta katsotaan, tulisiko vielä puolikas piste jollekin vuodesta. Elikkä oikea vuosi oli... Ei ollut 27, ei ollut 36, vaan se oli 32. Kyllä, herran aika, täällä on nyt ihan kyllä, ollaan liekeissä Heikin joukkue. Ja 2,5 pisteeseen nousee heillä. Ja Outin joukkueella, hei, pistetili auki 1 pisteellä, hienoa, hienoa. Ja Sepon joukkueelle kanssa 1 piste. Eli tilanne on Heikin joukkueella on 2,5. Ja Sepon joukkueella oli siis 1,5 ja Outin joukkueella 1. Mutta tilanne on vielä täysin avoin. Näitä on enää 48 kysymystä jäljellä. Katsotaan ehditäänkö edes Suomen pelin alkuun. Mutta viimeistään toinen puoliväliä, eikö semifinaalikamppailu Kanada, Tšekki nähdään sentään. No niin, otetaan sitten, hei, sitten kulttuuriaiheinen kysymys. Heinolassa jyrää on varmaan joku joskus tullut käyneeksi. Ja mikään yllätys ei ole se, että Apulanta on esiintynyt artisteista ja yhtiöistä useiten Heinolassa jyrää tapahtumassa. Ja Apulanta on esiintynyt jyrässä 10 kertaa historian aikana. Mutta mikä yhtye tai artisti on vieraillut jyrässä toiseksi eniten ja montako kertaa? Toisiksi eniten Heinolassa jyrässä vierailut artisti. Kuka on mahtanut olla? Jyrähän on nyt sitten tänäkin kesänä jälleen tuolla elokuun ensimmäisenä viikonloppuna. Yleisöstä tullaan huutelemaan. Ei ole olien korsia. Sitten otetaan 50-50, poistetaan 1/2 joukkueesta. Ei kun mitä. Niin, eli ensimmäisenä viikonloppuna elokuussa tänäkin vuonna jyrää ja siellä esiintymässä tänä vuonna Besta ja Kale Vauva ja Kengurumeininki. Ja tästä kolmikosta kukaan ei ole aikaisemmin muuten jyrässä vierailut, sen verran annettakoon vinkkiä. Kovasti on pohdintaa. Täällä yrittää joukkueet selvästikin miettiä, että tulisiko nyt edes joku artisti mieleen, joka jyrässä on vieraillut? Joo, täällä on laitettu jo vastaus ja sitten vielä se, että montako kertaa. Joo, laittakaa vielä sekin, niin siitäkin sitten vaikka 1,5 pistettä jakoon. Sielläkin tuli vastaus, joo. Ja sitten vielä siihen, että noin. Ja sitten täällä viimeinen, täällä on jo numeroja. Noin, ja sitten. Sitten näyttetään yleisölle. Siellä on vastattu Juissi, eli Juise, ja täällä on vastattu Irina, ja siellä on vastattu Juise. Ja mikään näistä artisteista ei ole oikein, nimittäin oikea vastaus on Kirka. Kirka on esiintynyt toiseksi eniten, mutta kuinka monta kertaa? Ja vastauksia oli siellä 7, ja täällä oli 7, ja siellä oli 6, ja kaikki menivät väärin. Oikea vastaus on 8. Mutta koska täällä mentiin lähimmäksi, niin annetaan 1,5 pisteet sinne, katoi, niin saadaan vielä peli jännäksi, koska otetaan vaikka viimeinen kysymys sen jälkeen. Jos tosta annettiin vaikka teille säälistä 1,5, niin nythän teillä olisi sitten... Teillä olisi 2. Sepon joukkueella on 2, Oution joukkueella on 1,5 ja Heikin joukkueella on 2,5, eli keulassa edelleen. Otetaanpas tuosta kansainvälisyyskysymys. No kyllä me varmaan ehditään vielä 2 kysymystä, otetaan nopeasti. No niin, Heinolalla on aina ollut hyvät kansainväliset suhteet ystävyyskaupunkien muodossa ja yksi ystävyyskaupungista löytyy entisestä Neuvostoliitosta Paranovitsista, joka nykyisin sijaitsee siis Valko-Venäjällä. Ystävyyskaupunkin suhteet solmittiin vuonna 1978, mutta milloin ystävyyskaupunkia lähdettiin alun perin hakemaan? Eli solmittiin vuonna 1978 suhteet Paranovitsiin, mutta milloinkas sitä haettiin?
Se oli pari vuotta aikaisemmin, mutta kuinka monta vuotta aikaisemmin sitä arvataan? Arvataan siis vuotta. Ja 1900-luvun puolella oltiin joka tapauksessa. Eli 78 vuotta, tai vuonna 78 solmittiin, ja kuinka paljon aikaisemmin? Ja siellä on, joo, selvästikin tietoa, kyllä. Ja, no, mikäs se olikaan? Täällä oli laitettu tommonen, täällä oli laitettu tommonen, ja... Aika mielenkiintoiset vastaukset, näyttäkääs yleisölle. Aika lailla samaan haarukkaan löitte kyllä, mutta oikea vastaus on 54, eli aika kauan, 24 vuotta kesti ennen kuin saatiin solmittua tuo sitten ystävyyskaupunki, mutta olitte kyllä niin ulapalla kaikki, ihan tasaisesti, no niin, kyllä olitte, nyt ei näitä säälipisteitä tuosta kyllä enää, mutta mennään viimeiseen kysymykseen, ja nyt pistetään peli jännäksi. Nyt pistetään peli jännäksi. Kaikki voi muuttaa tämän. Tähän tulee joku ihan mielenvikainen arvausjärjestelmä nyt tähän viimeiseen. Nimittäin, montako ylioppilasta Heinolan lukiosta valmistuu ensi viikolla? Montako ylioppilasta? Merja siellä, että tiedetään, mä olen tilannut näitä ruusuja just tämän verran. Katsotaan. Siellä on yksi vastaus, jo laitettu samaten tein. Täällä pohditaan ja pohditaan. Joo. Ja kärkijoukkueella on paineet. Onko hyvä, kysyy joukkueen edustaja. Sitten näytetään yleisölle vastaukset. Siellä tuli 42, täällä 32 ja täällä 55. Ja oikea luku on 55! Miten voi mennä kohdalleen? Pitihän se arvata, että ruusuja on tilattu oikea määrä. No ei ole helppo, se on olla positiivinen, kun osaa vetää. Tässä oli semmoinen oikein niin kuin Suomen jääkiekkomaajoukkueen tyyppinen viimeisellä kysymyksellä tasoihin. Ja eiköhän nyt katsota, kun tilanne on nyt, jos tosta sitten vaikka saisi pisteitä tuolta, niin keskijoukkueella 2,5 pistettä, heikijoukkueella 2,5 pistettä ja... Meillä 2,5. Teidän joukkueella 2,5, te saatte hyvityspisteitä, niin opetetaan tähän, kun on kaikki niin kivasti tasaisesti. Ja siirrytään palkintojen jakoon. Oli kyllä niin hieno oli kyllä arvaukset kaikilla, ja nyt kävi niin, että aloitetaan tästä keskeltä, kun kuitenkin oli niin upea loppu, niin I love Heinola -toffeita, kuule, suut makiaks, ei pääse verensokeri laskemaan nyt sitten ikävästi kesken päivän. Ja myöskin tänne olkaatten hyvät, noin, I love Heinola, ja siellä varmaan Mikkokin on joskus nähnyt kyseisiä tuotteita. Ja täälläkin varmaan rakastetaan Heinolaa, jotenka suut makiaksi ja noin, olkaa hyvä. Ja arvoisa yleisö, vielä kerran valtaisat aplodit näille todella viisaille tietäjille. Ja nyt sitten median edustajilla on mahdollisuus ottaa valokuvia ja haastatella, tottahan toki. Nimikirjoituksia jaetaan niin ikään.